Tippa itsellesi safka. Tämä päivä leikit on jo leikitty. Huomenna naruhyppelyä. Ei ehkä aivan minun alaani. Älähän nyt, Evelina. Sinä olet varmasti rantakodon paras pyörittäjä. Siis huomiseen, eiku? Oikein makoisia unia. Hyviä öitä. Samoin, kiitos. Heippa. Eiku! Eiku, Nalle! Eiku! Kissa vieköön! Tästä on leikki kaukana! Eiku ei vaan puhu eikä pukahda. Jokin on nyt pahasti pielessä. Totta! Raasu on kuin jonkinlaisen lumouksen kourissa. Hyvänen aika! Jotakin on tehtävä! Tietäjä. Meidän on tavattava tietäjä. Omituisuudet ovat hänen alaansa. Tet-tet! Thank you.
Thank you.